Morjesta, mä oon Sami Championilta ja mä näytän teille tänään, miten Champion-järjestelmä otetaan käyttöön ja miten se homma toimii. Jes, eli ihan ensimmäisenä aloitetaan lataamalla älypuhelimeen Champion-sovellus. Löytyy Android-laitteelle ja Apple-laitteelle kummankin omasta sovelluskaupasta. Ladataan ja asennetaan sovellus ja sen jälkeen avataan sovellus ja ihan ensimmäisenä luodaan tili valitsemalla Sign Up siitä ensimmäisestä näkymästä. Sen jälkeen siitä aukeaa lomake, joka kysyy erinäköisiä tietoja. Täytetään pakolliset tiedot lomakkeelle ja vahvistetaan tiedot sieltä lomakkeen lopusta. Sitten kun tämä on tehty, niin kirjaudutaan sisään niillä juuri luoduilla tunnuksilla ja sovellus lähtee käyntiin. No niin, sitten kun olet päässyt sovellukseen kirjautumaan sisään, niin sulla on oikein ensimmäisenä sovelluksen kalenterinäkymä. Täältä kalenterinäkymästä tulee aina näkemään sitten kaikki treeni- ja pelikerrat, kun olet pelannut Championin kanssa. Mutta ihan ensimmäisenä syötetään antureiden ID-tunnisteet sovellukseen, jotta tämä tietää, mitä antureita seurataan. Vasemmasta yläkulmasta aukeaa tämä valikkonäkymä ja siellä on kohta Sensors. Mennään sinne. Siellä on kaksi kenttää, johon saa syöttää lukusarjoja ja niihin syötetään sinun antureistasi löytyvät Sensor ID-numerot. Ei ole väliä, kumpi Sensor ID-numero menee kumpaan. Sovellus osaa tunnistaa aina, kumpi on oikeassa ja kumpi on vasemmassa jalassa. Sen jälkeen lomakkeen perästä painetaan Submit ja sen jälkeen sensorit on yhdistynyt järjestelmään. Sen jälkeen on myös hyvä varmistaa, että puhelimen Bluetooth on aktivoitu, koska Bluetooth-yhteydellä toimivat anturit ei tietysti muuten siellä sovelluksessa näy, jos ei Bluetooth ole päällä. Tässä vaiheessa on myös hyvä tehdä reboot, eli sammutetaan koko sovellus ja käynnistetään se uudelleen. Samaan aikaan voi kokeilla aktivoida anturit, eli nämä aktivoituu liikkeestä. Kun niitä heiluttelee, niin sen jälkeen yhdistyminen pitäisi olla tapahtunut ja täällä sovelluksen yläpalkissa näkyy akuvarauksen tilanne ja sitten tuollaiset vihreät hienot signaalimerkit siitä, että anturit on yhdistetty sovellukseen. Seuraavaksi jää jäljelle pohjallisten muotoilu ja antureiden kiinnittäminen. Eli meillä on kahta eri kokoa myynnissä. M-koko, tämä on isompi L-koko. Tämä menee sinne kengän kokoon 4-7 asti. Tämä on 4-3 asti suurin piirtein. Eli jos on pienempi jalka kuin 4-3, niin ota M-koko. Jos on 4-7 tai vähän niin kuin semmoinen isomman kokoinen kanootti, niin sitten L-koko. Meikäläisellä on 4-3 suurin piirtein, joten mä käytän tätä M-koko. Ja sitten otetaan malliksi omien nappiskenkien tehdaspohjallinen. Ja ideana on se, että meidän pohjallinen, Champion pohjallinen leikataan oikeaan kokoon. Näin. Eli asetetaan ne päällekkäin, mielellään pohja ylöspäin, se on helpompi näin päin. Laitetaan kantapäät samalle tasolle ja katsotaan, että kärjet menee tuolla tavalla sopivasti oikealla kohdalla. Asetetaan pöytää vasten ja tehdään tuosta leikkuulinja. Noin. Se ei vaadi sen enempää. Sitten napataan terävät sakset ja leikataan leikkuulinjaa pitkin. Ja noin. Sitten me nähdään, että pohjallisista tuli täsmälleen samankokoiset. Näitä pohjallisia voidaan muotoilla muitakin kohtia, jos on hiukan erimallinen lesti, toisilla on kapeampaa, toisilla on leveämpää pohjallista, niin voidaan muotoilla samankokoiseksi. Sen jälkeen ei jää jäljelle muuta kuin yhdistää anturit pohjalliseen. Pistetään ne tänne paikalleen, siellä on tuommoinen lovi tehty sitä varten. Syötetään täältä sivuttaissuunnasta. Noin, ja se pysyy hyvin paikallaan näin. Jos haluaa varmistaa maksimaalisen pysyvyyden, tuohon voi laittaa päälle palan teippiä, mutta se ei ole välttämättä tarpeellista ollenkaan. Sen jälkeen pohjallinen asetetaan kenkään. Jätetään se alkuperäinen pohjallinen kokonaan pois. Sitä ei tarvita mihinkään. Ja se on siellä. No niin, sitten on appi asetettu valmiiksi.
Meillä on anturit laitettu pohjallisiin, pohjallista laitettu kenkiin, eli ei muuta kuin lähdetään kentälle pelaamaan. Kun sä lähdet pelaamaan championin kanssa, niin sun ei tarvii murehtia yhtään mistään. Anturit on siellä kengissä ja ne käynnistyy automaattisesti sun liikkeestä ja alkaa tallentaa dataa. Sä voit pelata niillä noin 100 tuntia ennen kuin muisti on täynnä. Kunhan muistat välillä ladata, akku kestää noin 15-20 tuntia harjoittelua. Ja sitten kun sä pelaat sun ensimmäisen kerran Champion antureilla, niin sun täytyy muistaa, että Champion vertaa sun juoksudataa aina sun omiin ennätyksiin. Sä saat sieltä monta semmoista omiin ennätyksiin suhteutettua mittaria. Eli se on motivoivaa ja sä näet aina silloin, onko sun oma taso parantunut vai miten sä oot pelannut siihen nähden. Eli ensimmäisen pelikerralla, niin anna kaikkea siellä kentällä. Juokse sun maksiminopeutta, tee kaikki niin hyvin kuin sä osaat, niin sen jälkeen sä saat hyvää dataa seuraavissa treeneissä verrattuna sun ensimmäiseen suoritukseen. Eli ei sitten muuta kuin lähdetään tekemään niitä maksimisuorituksia, että saadaan hyvät pohjatulokset sinne ja katsotaan sen jälkeen, mitä Champion on kerännyt tietoa meistä. Eli Champion pystyy mittaamaan monennäköisiä asioita sun liikkeestä ja pallon käsittelystä. Pallon käsittelystä Champion pystyy erottaa syötöt, haltuunotot ja laukaukset toisistaan. Se pystyy kertoa pallokontaktin kovuuden eli jalan heilahtamisnopeuden. Ja se pystyy myöskin kertomaan millä kohtaa jalkaa sä oot koskenut palloon. Eli onko sisäterä, ulkoterä vai alan etuosalla tehty kosketus. Juoksusta se pystyy tunnistamaan sun juoksunopeuden, sun juostun matkan, kiihtyvyyden ja tempotasot pelin aikana. Eli kiinnitä näihin kaikkiin huomiota silloin, kun sä teet sitä ensimmäistä pohjatulostreeniä sinne Champion-järjestelmään. Täältä löytyy anturit, mitkä mulla oli äsken tuolla kentällä jalassa, kun oltiin vähän potkimassa palloa. Nyt katsotaan, miten data saadaan siirrettyä tuonne sovellukseen. Eli ensimmäisenä varmistetaan, että se Bluetooth-yhteys on edelleen päällä puhelimessa. Ja sen jälkeen avataan Champion-sovellus. Se aukeaa tähän kalenterinäkymään. Sen jälkeen ei tarvitse tehdä muuta kuin taas aktivoida sensorit. Ja sen jälkeen yläpalkista nähdään niiden yhdistyminen. Kun yhdistyminen on tapahtunut, niin datan siirto käynnistyy automaattisesti. Ja se nähdään sitten pieninä ilmoituksina tuolla kuvan alareunassa, että kumpikin anturi on lähettänyt tietonsa. Sinne tulee siis kaksi ilmoitusta yhteensä, yksi kummastakin anturista. Ja kun data on siirretty, niin se muodostaa uuden session tänne kalenteriin. Jos data ei ole purettu ja on käyty pelaamassa monta sessiota putkeen, niin tänne muodostuu sitten kullekin päivälle aina oma sessionsa. Session saa auki tuosta kalenterista täppäämällä. Ja täältä löytyy sitten kaikki olennainen pelidata. Tähän tyyliin. Sitten jos mietit, mitä mikäkin mittari täällä tarkoittaa, niin täältä löytyy aina nämä pienet huutomerkit. Niistä löytyy lisää tietoa ja ohjeet noille eri mittareille, mitä Champion-sovellus näyttää.